No niin, ja huomenta päivää täältä Kauhajoelta ja Topintorilta. Täällä on taas kaikki valmiina odottamassa tuota nälkäisiä asiakkaita. Ja tuota, pakkasta oli tullessa, Jurvasta lähdettiin 15. Sitten tuossa välillä Kainasto ja Kokontien välillä oli 22, ja sitten kun tultiin tänne Kauhajoelle, niin ei ollut kuin 11. Eli kyllä se vaihtelee kovin niin kuin paikoittansa. Mun pitäisi tämä tuonne kärryytellä, tämä lämmitin tuonne lähemmäksi meitä, mutta mä odotan, että tuo Topi joutaa tuolta askareistansa sen. Tästä se mahtuu kyllä kulkemaan tänne. Viimeksi se oli täällä, niin oli niin mukavan lämmin tässä meillä. Kyllä se Topi sen tähän kuskaa. Lapuan leipä ei ole vielä toimittanut tavaroitansa. Mä odottaisin niitä Karjalan piirakoita nyt niin sanotuksi välipalaksi kautta lounaaksi. Täällä on jo Kurikasta Tapanaisen leipomo tuonut. Nämähän on hyviä nämä possut, mutta on niin perkeleen sokerisia, että ei kiinnosta, ei. All right, mutta näitähän mä oon näitä. Täällähän on kans muuten näitä Mäkisen maatilan loistavia kananmunia. Tässä ruskeita ja valakoosia. On muuten sitten hyvät tuotteet nämä. No niin, tässähän sitä taas oli mainosta ihan kylläänsä. Elikkä mennäänpä sitten niin sanotusti sorvin ääreen ja aloitellaan toiminta. Hyvää päivänjatkoa joka puolelle.